Ja huomenta päivää YouTube kanssa. Tervetuloa tänne meikän päivää seurailemaan. Eli tänään asioidenhoitelupäivä. Mulla on lääkäri, mä en päässyt sen vuoksi töihin lähtee. Niin tänään hoidellaan rästiin jääneitä asioita ja kuvaillaan mitä tähän mun päivään kuuluu ja semmoista. Tarkennukseksi lääkäri on sen vuoksi, kun mulla on vähän surkea toi selkä ollut ja siihen liittyen se ei itsestään siitä, mä en yksin senkaan pärjää, niin täytyy hakea vähän ulkopuolista apua. Mutta ei mitään. Aamuhan lähtee aina kahvin keitolla, eli lyödään kahvit tulille. Se olisi zufet keitetty. Aika kuumaa vielä. Tästä vähän zufetta ja aamupuuroa. Sitten kun on puuro vedetty, niin lähdetään käymään puntilla. Puuro toimii samalla pre-workout-ateriana, että toi on ihan jees. Tykkään syödä ennen treeniä. Joo, tää koiran kanssa aamulenkki on itellä ainakin tossa selkävaivan puolesta niin aika tärkeäkin rutiini, että tosiaan selässä on ollut kahdessa alimmas nikamas pullistumat ja eiköhän ne ole vetäytynyt sieltä jo, mutta hemmetin kipeät ne on edelleen. Niinku toi alaselkä. Tää käveleminen on melkein paras lääke, mutta tässäkin on, että voit kävellä liikaa, tulee kipeämmäksi. Et kävele tarpeeksi, tulee kipeäksi. Ja sit päivästä riippuen, että mikä on hyvä. Tässä on kyllä ollut vaiva, mikä on mun arkea jonkin verrankin häirinnyt, mutta ajat on kovat ja niin on ajan ottajatkin. Yksi vanha viisas mies sanoi näin joskus. Mutta joo, koira saa nyt siinä haistella ja me kävellään tässä joku 15-20 min lenkkiä. Hyvin pääsee puurosiin sulautuu ja sitten onkin jo oivallinen aika lähteä puntille, kun ei ole ihan just syöneenä. Ja mä kuitenkin tykkään, että on vähän jotain siellä vatsassa, kun menee tekemään sen treenin, ettei ole ihan tyhjänä. Toki ei sekään mikään hirveä ongelmaa, mutta jos saa valita, ne kakat kerätään. En tiedä näkyykö, mutta tuolla ihan virheettömässä kunnossa oleva Nissan Sunny, joku ruuvaa siihen jotain. Ei ruostetta missään, ihan kuin uusi. Nice. Koira pissatettu. Eli tässä mä rupeen tekemään alkulämpää vitut voice-overille. Se olisi treeni done. Oli hyvä puntti. Hyvä kun tommonen oli tullut tossa pari päivää sitten tohon ja nyt suihkussa kun kävin niin aukes. Mut joo, oli hyvä puntti. Sitten lähdetään himaa, safkat naamaan nopeasti ja lekurin vuoro. Lekurista selvitty. Tuli hallilta hakee nyt pullot. Alkaa meinaan pullopusseja ole ja kassoja sen verran, että vie aika paljon tilaa. Pakko päästä eroon nyt niistä.
No niin, oiskohan sitten se siinä. Pullokassit on siellä ja ei muuta kuin ovet säppiin ja ottaa rahat pois kuleksimasta. Mä veikkaan, että tulee 15 €. Mähän sanoin 25 €. Muutama sananen siitä magneettikalastushomasta. Olin asiasta ihan innoissani silloin. Haetaan magneetti Motonetista ja mennään heittelemään ja kuvataan ja rock. No ihan ensinnäkin, miten se reissu niin kuin lähti. Siis mulla hukkui myös Oura sillä reissulla. Ei jumpe, vitsiä tärsyttää. No, ensinnäkin lähet sinne, Oura hukkuu, eka heittotyyliin, niin pohjassa kiinni, ei mitenkään saa pois pinnan päältä, rannoilta. Sitten ei lannistuta. Lähdetään hakemaan sitä magneettia ja nyt mä sukellaan sen sieltä ja nyt se tulee. Toukokuun alkuun silloin. Hiton kylmää vettä. Hiton syvällä magneetti. Hiton fyysinen ja henkisesti raskas homma sukeltaa sitä sieltä. Ei mitään koulutusta asiaa. No nyt on lähdetty heittämään magneettia ja jäi jumiin, ei mitään. Mä menen ja mä uin sen sieltä ja kuvataan se. Ja no, ei tullut uimallakaan, sukeltamalla sieltä. Sitten käykää laittaa mun somet haltuun. Sieltä tulee vähän tommoista behind the scenes kamaa sinne näiden videoiden ulkopuolelta. Laitoin just johonkin Snapchattiin tai johonkin, niin kun menin kattoo, että onko se magneetti siellä vedessä vielä, niin no ei ollut. Joku oli kruisannut siihen, missä se naru oli kiinni, niin saunalauttaansa ja magneetin narua ei näy missään. Ja no, se oli semmonen magneettikuvausepisodi. Olisi hieno saada se magneettikalaussaaga jotenkin loppuun ja kyllä se saaga vielä loppuun viedään, mutta se täytyy olla sitten semmonen, että sitä täytyy vähän mietiskellä. No joo, magneettikalastusvideot tuli tehty, yrittänyt ei laiteta. Jos sä et edes yritä, niin sä et edes voi saavuttaa mitään. Nyt yritettiin. Ei saavutettu jäätäviä magneettikalatussaaliita tai juuri mitään. Kokemusta saatiin ja kokemusta rikkaampana ja kyllä mä sanon, että se on jo hemmetin hyvä juttu. Mä arvostan sitä. Koira pissalle seuraavaksi. Kaunis on kyllä keli. Tänään en mitään enää tee sille elämää edistäviä asioita. Et nyt on ihan tarpeeksi tälle päivää tehty. Ruokaa kyllä teen ja syön, että se edistää elämää ja tavoitteita. Aika olennainen juttu ton saliharrastuksen kanssa. Anyway, oli vähän ajatus, että jos olisi huomenna mennyt käymään kalassa. Katsotaan saanko mä siihen Mr. Cameramanin mukaan ja kommentoi alas. Haluatteko te nähdä sen kalastusvideo? Jos mä lähden huomen kalaa, se on siis ihan, se on semmonen mystinen lampi keskellä mettää. Kukaan ei tiedä mimmosia kaloja, minkä kokoisia, vai tuleeko mitään. Sehän ei ole ikinä itsestäänselvyys noissa kalastusjutuissa, että jotain tulisi. Mutta kommentoi alas. Julkaisenko kalastusvideo huomiselta reissulta? Kyllä mä varmaan otan kameravermeet mukaan, mutta
haluaisiko joku nähdä semmosen. Ja sit samalla kiinnostaa kuulla, että mitä tykkäsit tän tyyppisestä videosta. Tää oli vähän tämmönen jaaritteluvideo taas. Ei mitään oikein tapahtunut silleen, mutta tarviiks aina jotain mullistavaa olla? Joo. Jos saan pyytää, niin kommentoi alas, mitä tykkäsit videosta. Haluatteko nähdä kalastusvideoa? Ja totta kai, tykkää ja tilaa kanava. Kiitos katsojille.